Tässä on Cerebri Janne opetus.tv:stä. Tämä video aiheena on n-asteiset polynomifunktiot. Eli n voi olla ykkönen tai kakkonen tai kolmonen, niin edelleen. Ja puhutaan yleisesti, minkälaisia yhtäläisiä ominaisuuksia on kaikilla pariton asteisilla polynomifunktioilla. Eli ensimmäisen asteen, kolmonen asteen, viidennen asteen. Ja toisaalta parin lisasteisilla, eli toinen aste, neljäs aste, kuudes aste ja niin edelleen. Katsellaan kuvaajan kannalta asiaa ja todetaan, että n-asteisella polynomifunktiolla aina korkeintaan n reaalista nollakohtaa, eli juurta, eli x-akselin leikkauskohtaa. Ja toisaalta pariton asteisilla niitä on välttämättä aina vähintään yksi. Parillisasteisilla ei välttämättä ole yhtään reaalista ratkaisua. Ja mennään se aiheeseen. Ja kirjoitellaan tähän ensimmäisenä se tieto, että reaalisia nollakohtia on aina korkeintaan n-kappaletta. Eli tarkoittaa sitä, että semmoisia x-arvoja, joissa kuvaaja leikkaa x-akselin. Esimerkiksi tuossa on meillä ensimmäisen asteen polynomifunktion kuvaaja, joka olisi siis suora. Tässä tapauksessa nouseva suora ja sillä on yksi nollakohta tuolla. Ja oli ensimmäisen asteen polynomifunktio, niin sillä nyt sattui olemaan just niin monta nollakohtaa kuin mikä se aste oli, eli n oli tässä tapauksessa ykkönen, tämä oli ensimmäisen asteen polynomifunktio, eli tämä olisi joku y on ax plus b, ja se astehan tarkoitti sitä, että mikä on siinä lausekkeessa, sen polynomin lausekkeessa esiintyvä korkein muuttujan eksponentti, ja tuolla meillä nyt korkeimpana eksponenttina oli ykkönen, mutta koska eksponenttia 1 ei ole tarpeen merkitä näkyviin, niin se oli sieltä jätetty pois merkkaamatta. Mutta se voitaisiin siihen tietysti kirjoittaa näkyviin, jos halutaan. No sitten jos meillä on toisen asteen polynomifunktio, niin se voi olla niin, että se joko koskettaa x-akselia yhden kerran, niin kuin tossa, tai sitten, että se koskettaa kaksi kertaa esimerkiksi noin, tai niin, että se on alaspäin aukeava tohon tyyliin. Tai sitten se voi olla, että se koskettaa x-akselia nolla kertaa. Mutta joka tapauksessa x-akselin leikkauskohtia, eli nollakohtia, on korkeintaan n-kappaletta aina. Jos meillä on kolmannen asteen polynomifunktio, siitä ei ole vielä puhuttu, mutta tässä videossa mennään siihen enemmän, niin se kuvaaja voi olla esimerkiksi tuollainen noin, jolloin sillä olisi yksi nollakohta, tai se voi olla tommonen, nyt sillä olisi myöskin, taitaisi olla yksi nollakohta. Se voisi tehdä myös tämmöisen tempauksen, että se menee vaikka noin, ja sitten se käy tuosta koskettamassa ja nyt sillä olisi kaksi nollakohtaa ja sitten sillä voi olla vaikka kolme nollakohtaa niin, että se käy tuollaisen mutkan noin. Neljännen asteen polynomifunktio, se voi olla vähän tuollaisen samannäköinen kuin toisen asteen polynomifunktio tai se voi tehdä tuollaisia mutkia tuolla noin. Ja ne mutkat voi olla tietenkin niin, että se leikkaa sitä x-akselia useamman kerran ja niin edelleen. Ja voisi olla myös tuommoinen tilanne, että nollakohtia on kolme kappaletta neljännen asteen polynomifunktiolla. Eli joka tapauksessa siis nollakohtia aina korkeintaan sen polynomin asteen osoittama määrä. Tässä tapauksessa tämä olisi joku y on ax neljänteen plus bx kolmanteen plus cx toiseen plus dx plus e. Ja polynomiaste on siis neljäs aste, koska korkein esiintyvä muuttuja eksponentti on arvo 4. No montako niitä nollakohtia on vähintään? Se on jo sanottu tässä, mutta todetaan vielä kirjallisesti. Eli jos n on pariton, niin tällöin nollakohtia on aina vähintään yksi kappale. Jos taas n on parillinen, niin voi olla niin, että ei ole yhtään nollakohtaa. No sitten voi kysyä, että minkä takia mä toistan tätä sanaa reaalinen täällä. Tuolla esiintyi reaalinen ja tuolla esiintyi reaalinen ja tähän kakkoskohtaankin, siihenkin oltaisiin voitu laittaa se sana aina vähintään yksi reaalinen nollakohta. No reaaliluvut on kaikki nämä meidän tutut luvut, pi ja ykkönen ja nolla ja 5,723 ja kaikki mitä nyt yleensä pyöritellään, niin ne on reaalilukuja. Mutta on olemassa myös semmoisia lukuja kuin kompleksilukuja. Niistä lukiossa hyvin harvoin mitään puhutaan, korkeintaan ihan loppupään kursseilla
saattaa mainita vähän sen. Yliopistossa niitä sitten käytetään enemmänkin, varsinkin insinööritieteissä. Mutta kompleksiluvut on sellaisia, että kompleksilukujen joukossa n-asteisella polynomifunktiolla on aina n nollakohta. Eli täsmälleen sama määrä kuin se aste. Eli esimerkiksi neljännen asteen polynomifunktiolla on aina 4 kompleksilukujen joukossa määriteltyä nollakohtaa. Mutta reaalisia nollakohtia sille ei välttämättä ole yhtään. Mutta ei kompleksiluvuista tässä vaiheessa se enempää. Wikipediasta ja muista vastaavista nettilähteistä löytyy kompleksiluvuista lisää tietoa, jos se kiinnostaa. Mutta tehdään tässä vaiheessa muutamia kuvatuksen piirtämisiä. Eli ensinnäkin se, että jos n on ykkönen, tämä on tuttu tapaus meille, ja kuvaaja sille, jos meillä on y on ax plus b, niin se voi olla joko nouseva suora jyrkästi tai loivasti. Tässä a olisi positiivinen, ja sitten toisaalta se voi olla laskeva suora, ja silloin a olisi negatiivinen. No sitten taas, jos n on kakkonen, nämäkin on tuttuja tapauksia. Kuvaaja voisi sitten olla ylöspäin aukeava parabeli, jolla ei ole yhtään nollakohtaa. Se voisi olla ylöspäin aukeava parabeli, jolla on 1 nollakohta. Tai se voisi olla ylöspäin aukeava parabeli, jolla on 2 nollakohtaa. No sitten se voisi olla myös... No sitten jos n on kolmonen, eli taas pariton, niin sitten ratkaisuja on vähintään 1 kappale tai nollakohtia. Ax kolmanteen plus bx toiseen plus cx plus d. Ja minkälainen kuvaaja tästä tulee? Jos a on nollaa suurempi, niin tulee tavallaan nouseva kuvaaja, joka voi sitten kulkea niin, että se tekee jonkinnäköisiä vähän mutkaa tuolla. Tai se voi käydä vähän koskettamassa tuota x-akselia. Sillä voi olla 1 tai 2 tai 3 ratkaisua tähän tyyliin. Ne voi vähän eri tyyliin mennä nuo käyrät siellä, että esimerkiksi tuo mutka, niin se voisi olla tuolla x-akselin alapuolella ihan hyvin myöskin, eli se voisi tehdä tämmöisen mutkan näin ja jatkaa siitä eteenpäin. Jos taas a on pienempi kuin 0, niin siinä tapauksessa kuvaaja on vähän niin kuin laskevaa suoraa vastaava tilanne, eli että se kulkee jotenkin esimerkiksi tohon tyyliin, jos sillä on 1 nollakohta, tai jos sillä on 2 nollakohtaa, se voi mennä tohon tyyliin, ja 3 nollakohdalla sitten päästään noin. No sitten voi olla tietenkin n nelonen, ja tämä nelonen on nyt viimeinen, mikä tähän kirjoitellaan. Muut sitten menee vastaavaan tyyliin, eli tuo kuva ei voi tehdä aina tämmöisiä mutkia yhden vähemmän kuin mikä sen polynomiaste on. Eli kolmannen asteen polynomiin se voi tehdä 2 tämmöistä käännöstä tavallaan. Ja neljännen asteen polynomiin voi tehdä 3 käännöstä. Eli kirjoitellaan se vielä tänne. Ax neljänteen, bx kolmanteen, cx toiseen, dx plus e. Ja jos a on suurempi kuin 0, niin kuvaaja tekee joko niin, että sillä ei ole yhtään nollakohtaa, se voi tehdä erinäisiä mutkia tuolla. Se voisi tehdä myös jotain tuommoista käyrää siellä. Mutta tehdään nyt esimerkiksi tollainen noin. Sitten voisi olla niin, että sillä on, jätetään vähän lisää tilaa tuohon. Voisi olla niin, että sillä on 1 nollakohta, eli esimerkiksi tollanen, se tekee tuossa vähän mutkaa ja toisen mutka. Sitten sillä voi olla eli 0 kappaletta, 1 kappale nollakohtia. Sitten voisi olla 2 kappaletta nollakohtia, eli esimerkiksi vaikka tämän näköinen tilanne, että se käy tuossa ja noin. Sitten voi olla, nyt menee vähän ahtaaksi tämä 3 nollakohtaa. Voisi olla esimerkiksi näin, että miten me nyt saadaan 3 nollakohtaa. Sillä tavalla, että tuosta leikataan 2 ja sitten leikataan tuolta vielä 1 kerran, noin, ja siinä olisi 3.
Ja vielä viimeinen, niin voisi olla 4-0 kohtaa, eli kahdesta käydään leikkaamassa tuolta. Noin. Siitä voi ehkä saada jotain sekundäärisiä assosiaatioita myös, mutta ei puhuta siitä nyt. No sitten jos A on pienempi kuin 0, niin vastaavasti alaspää aukeava. Ja laskimella tai GeoGebralla tai muulla vastaavalla hyvällä piirto-ohjelmalla, niin näitä kannattaa hahmotella ja piirellä. Esimerkiksi kasion laskimissa on toi semmoinen Dyna-toiminto, jolla pystyy animoimaan niitä kuvaajien muutoksia. Tai GeoGebrassa liukusäätimien avulla voi havainnollistaa itselleen näitä kuvaajia. Kannattaa testailla niitä.